Katsotti keskimaailmaa. Vaikka vasara onkin yleensä helpoiten käsillä, tapituksessa on syytä käyttää moskaa. Tapit on järkevintä lyödä hirsiin jo eristevillojen kiinnittämisen yhteydessä. Näin hirsistä saadaan elementtejä, jotka mahdollistavat erittäin nopean pystytyksen. Maassa tapit on helppo lyödä. Työasento on hyvä, etäisyys noutopisteeseen on lyhyt, eikä väärään reikään lyötyjä tappeja tule kokemattomillekaan kavereille, kunhan porauksen yhteydessä lyöntireijät aina merkitään selvästi. Kun halutaan hirttä, jota on mukava veistää ja joka kestää seinässä paikoillaan kuivumisen aiheuttamista kierteisjännityksistä huolimatta, on syytä välttää hankkimasta tällaisia puita. Oksat ovat hirressä toki kauniita, vaikkakin veistettäessä työläitä. Sinänsä niissä ei ole mitään ylitsepääsemätöntä vikaa, mutta ne kielivät yleensä liian nopeasti kasvaneesta puusta. Samasta viasta on merkkinä nopeasti oheneva runko, vaikka se selittyykin pitkälti kasvupaikan ominaisuuksilla. Mutkaiset hirret ovat veistäjälle haaste ja taiteellinen mahdollisuus. Joskus taas itkun paikka, kun hirret ovat kuivuttuaan keinulautoina. Metsänpohjan laadun lisäksi on yleensä kyse useiden sukupolvien pitkäjänteisestä hoitotyöstä, jossa tähdätään hitaan alkukasvun lujittamaan puun ytimeen ja tasaiseen loppukasvuun. Tämä kuusi on rajatapaus, jossa runko on melko hoikka, eivätkä oksatkaan ole kovin suuria. Paremmissa kuusissa elävät oksat alkavat vasta 10 metrin korkeudelta. Suora, oksaton ja hoikka puu on korkean laadun edellytys. Hirrenveistäjän on löydettävä sellaiset metsät, joissa kelvollisia puita kasvaa, ja sieltä valittava joukosta sopivat yksilöt. Puut on kaadettava talvella ja niiden kuljettaminen veistämölle on tehtävä ennen kelirikkoa. Kuoriminen on aloitettava mahdollisimman aikaisin keväällä, jotta sinistymisen riski jää pieneksi. Jäisen puun kuoriminen on kuitenkin turhan työlästä. Kun tukit kuivataan pyöreinä, niiden taapelointi on paksuusvaihteluiden takia työlämpää kuin tuoreena pelkattujen hirsien taapelointi. Kun puut alkavat kuivua, syntyvistä halkeamista näkee helposti syiden kierteisyyden. Voimakkaasti vasemmalle kiertyvät puut ovat hirrenveistossa ongelmallisimpia. Niissä jännitys on niin suuri, että kuivuessaan poikkisuuntaansa kutistuva puu kiertää vielä esikuivatuksen jälkeenkin valmiissa seinässä, aiheuttaen raon varaukseen, yleensä rakennuksen sisäpuolelle, hirren oikeaan päähän.
oikealle voimakkaasti kiertävät puut vääntävät päinvastaiseen suuntaan, mutta eivät yleensä yhtä voimakkaasti. Veistokentällä tiivis kehikko voi siis kiertyä osittain auki vasta kun siellä jo asutaan. Tällaisten puiden käytössä on oltava varovainen. Niitä ei saa käyttää ikkunan yläpuolisessa varvissa, eikä myöskään ylimmissä varveissa. Kierteisiä puita on parasta käyttää mahdollisimman lyhyinä pätkinä, ja kaikkein kierteisimmät on syytä sahata sahatavaraksi. Pelkkahirret voidaan kuivattaa ennen veistoa joko pyöreänä tai sitten sahata heti keväällä tuoreena ennen kuorintaa. Menetelmissä on useita eroja. Tuoreena pelkatut hirret kiertyvät ja muuttuvat leikkausprofiililtaan hieman salmiakkimaisiksi. Pyöreänä kuivattaminen johtaa parempaan laatuun, koska puun kiertyminen tapahtuu pitkälti jo ennen sahausta. Ja heti sahauksen jälkeen päästään veistämään kuivasta puusta, joka on suoraa, kiertymätöntä ja tasasivuista. Halkeamien muodostuminen eroaa myös merkittävästi näiden menetelmien välillä. Tuoreena pelkattuun hirteen tulee isot kylkihalkeamat. Kuivana pelkattuun taas useita pienempiä halkeamia. Halkeaman muodostuksen eroilla on sekä esteettisiä vaikutuksia että lujuusteknisiä vaikutuksia. Esteettisesti pieniä halkeamia pidetään yleensä parempina kuin isoja. Ennen veistoa hirret kuoritaan puhtaiksi. Samalla hirsien särmät tasapainoitetaan, tarvittaessa poistamalla puuainesta korkeamman särmän puolelta. Joskus on syytä tehdä muitakin muotoilevia leikkauksia, mutta pääperiaatteena on, että puu käytetään sen muotoisena, kuin sen on metsä kasvattanut. Hirret sovitetaan toisiinsa kuin palapelissä. Valiten aina seuraavaksi hirreksi sopivin koko hirsierän joukosta. Näin säästetään sekä työtä, joka kuluisi turhaan muotoiluun, että puuta, joka häviäisi siinä. Onnistunut hirren valinta on kaikkein eniten taitoa vaativa vaihe hirrenveistossa. Hirsimestari saa metsän puut soittamaan sinfoniaa mahtavana orkesterina.